Tässä meillä on tuiki tavallinen suomalaismies. Sillä erotuksella, että Pekka Koskela sattuu olemaan olympiatason pikaluistelija. Siinä mielessä Pekka on kuitenkin tavallinen peruspekka, että hän ei ole mikään sisustusguru. Juu, ei. Se taas on huonompi homma, sillä Pekka rakentaa Seinäjoen asuntomessualueelle omaa kotia. Talo on komia kuin mikä, mutta kun se pitäisi sisustaakin. Heikkona hetkenään Pekka on vielä mennyt lupaamaan vaimolleen, että sisustaa makuuhuoneestaan Suomen romanttisimman. Siinä sitä on haastetta meidän Pekalle. Niinpä hän on kutsunut apuun urheilijakollegansa, jolta sisustushommat sujuvat. Nimittäin Eeva Wahlströmin, joka on paitsi nyrkkeilyn maailmanmestari, myös viittavaille valmis tila- ja kalustesuunnittelija. Juupa juu. Jos tämä olisi amerikkalainen sisustusohjelma, Eeva taikoisi nyt Pekan makuuhuoneen uuteen uskoon. Mutta koska ollaan Pohjanmaalla, Pekka saa luvan tehdä työt itse. Eeva on lupautunut mukaan, mutta vain ideointiavuksi. Sitä varten pieni ja pippurinen tehopakkaus on kiertänyt Suomen niemet, notkot ja saarelmat kuvaamassa, jos vaikka ja minkälaisia makuuhuoneita. Moro! Moikka! Ootko sä valmiina päivän sparraukseen? Johanne toki. No niin, aletaan sitten katsoa näitä makuuhuoneita. Mä haluan vähän selvittää, että mistä sä tykkäät ja mikä romanttisuus on sulle. No niin, ensimmäinen makuuhuone. Tässä on tämmönen vaalea makuuhuone, missä on käytetty tapettia. Tässä on musta tosi hieno tää sängyn pääty, joka on tehty vanhoista laudoista. Sitten tänne on laitettu vähän rokokoo-tupsua ja haettu vähän eri tyylilajeja tänne selkeästi. Päiväpeitto, nuo raidat, hyvin rauhoittavia makuuhuoneista, vaalea matto. Vanhaa puuta käytetty kalusteissa. Vanha puu tuo semmoista rauhaa, maanläheisyyttä tähän makuuhuoneeseen. Mennään sitten seuraavaan makuuhuoneeseen, joka on hieman erilainen. Tosi valoisa. Tämä on jollain tavalla mun mielestä niinku nostalginen. Semmoista vanhaa pitsiä ja sitten ne vanhat nallet siellä. Sitten oli valokuvia. Joo, tossa on varmaan niinku muistoja esillä. Joo. Paljon tuolla makkarissa. Ja varmaan nämäkin kaikki koristeet on jotain muistoja. Aika valoisa on kyllä, joo. Joo, avara ja valoisa. Sitten kolmas makuuhuone, huomattavan paljon rohkeampi ja dramaattisempi, värejä käytetty. Joo, ja tosta näkee, mitä kirjallisuutta harrastetaan siellä. Joo, se kirjallisuus, se on noin esillä, niin se kertoo jotain tästä asukkaasta. Sitten on kuitenkin haettu rauhaa tuohon sisustukseen noilla tyynyliinoilla. Sitten tässä on musta tosi kiva, että nämä valonlähteet tulee eri kohtaa. Että tulee ikkunasta, tulee ylhäältä ja eri tasolta. Niin se tuo monessa semmoista niinku lämmintä tunnelmaa siihen makuuhuoneeseen. Että voi käyttää vain yhtä lamppua tai monta valolähdettä. Sitten mennään viimeiseen, joka on täysin erilainen. Ja tää on oikein tämmönen niinku runollinen. Ja tosiaan käytetty sitä pitsiä ja pehmeitä muotoja. Mun huomio kiinnittyy ainakin tuohon kattoon, että se on tosi kaunis, mitä on käytetty lautoja. Monissa se katto unohtuu, että tehdään seinät ja ehkä lattia, mutta tai aina ei muista sitä kattoa, miten tärkeä se on. No nyt sä näit nämä neljä makkaria, niin tuleeko sulla yhtään semmonen lemmekäs olo näistä vielä? No ilman muuta, jos se on harsoa makuuhuoneen sängyn päällä, niin kyllähän se nyt tietenkin kaikkia viipoja herättää. No niin. Okei. Okay. No niin, mä lähden kuule etsimään sulle lisää makuuhuoneita. Tehdään niin, mutta ensin grillata. Todellakin. No niin, kiitos Pekka ja kiitos Eeva. Eiköhän tämä riitä tältä erää. Jätetään Pekka sulattelemaan päivän makuuhuonesatoa ja palataan asiaan pikapuoliin. Mikäli mielit tutustua tarkemmin sarjassa nähtäviin makuuhuoneisiin, käy osoitteessa asuntomessut.fi. Siellä voit myös äänestää suosikkiasi ja voittaa VIP-liput asuntomessuille. Terve menoa saitille ja messuille!